kuvittelette sen juoksut ja ne. Ei tarvitse olla polvet koukussa, jos on paha olla, niin saanko mä sen 4 kappaleen päälle? Seuraava. 4 kappale. 4. No jo 1. 4, kiitos. Nyt kun hän saa sen 4, niin mä kerron mitä sillä aikaa tapahtuu. Toi oli 4 äsken. 4. No sit se on väärä. Millä nimellä se pitäisi olla? Se on kuntoilijoiden ohjelma. Tanssilavalla tavattiin. Ai siellä on joku väärä se. Siellä on vanha CD sit. Tanssilava, niinkö? Joo. Onko tämä? Ei tarvitse mennä vielä sinne alas. Ei mitään vielä. Nyt sieltä tulee tuolta kulmasta, tuolta oikealta kulmasta. Jorma tulee polkupyörällä, ajaa tuohon maitolavan eteen, missä on muutamia tyttöjä. Ja sitten hän valkkaa sieltä yhden oma vaimonsa, yli 50 vuotta naimisissa olle pariskunnan. Ja nyt he tanssii häävalssin. Maitolavan edessä tossa. Täällä on 2 jyryläistä, Helsingin Jyry ja Turun Jyry tanssii. Noin. Ja nyt he lähtee pois. Sieltä tulee toisia polkupyörällä. Ja nyt tässä vaiheessa niin toi maitolava työnnetään tonne sivuun. Et meidän täytyy saada 2 semmoista miestä, jotka työntää sen tonne sivuun. Miehet on jo hyvä. Nyt naiset juoksee sieltä. Naiset juoksee. Nyt miehet kävelee tossa maatiellä ja sitten kävelee tosta välistä pois. Näin paljon teillä on aikaa juosta. Ihan rauhallisesti hiljaa. Lavalla saa mennä jos haluaa, mutta ei tarvii. Ja lähtee nyt. Pohjolan yö, täynnä on kumma taivas. Tuuli kun jännällä soi.